1977-78. Turkin ja Suomen mestari. EC Viiriin liittyy montakin tarinaa, mutta seuran kohdalta se on ollut erittäin tärkeä asia. Oli huhtikuu 1977 ja olin tekemässä jäätä Hiekanpään kentällä, kun kaverit huusivat, että minulle on puhelu. Puhelimen päässä oli Kurt Liuha, kansainvälinen suomalainen lentopallotuomari. Hän kertoi minulle, että turkkilainen lentopalloseura EC halusi, että pelaisin seuraavan kauden Turkissa. Olin sitten kesäkuussa jo lentokoneessa menossa Istanbuliin tekemään sopimusta. Vaimon ohje matkalle oli: katso, onko siellä maitoa ja sukkahousuja saatavilla. Niitä ei näkynyt, mutta sopimus syntyi. Ei ehkä niin iso kuin ajattelin, mutta tarpeeksi iso, jolla hyväksyin sopimuksen. Kausi siellä ja monet pienet negatiiviset asiat saivat minut vihaamaan EC:n toimintaa. Muun muassa minulle luvattu ja katsottu asunto kesäkuussa vaihtui omakotitaloon, jossa asuimme 7 kuukautta pääsääntöisesti yhdessä pienessä huoneessa. 2 naista, asunnon omistajat Murad ja Yildiz, laittoivat meille aamupalaa, joka oli teetä, leipää ja mustia oliiveja. Taloon sai 2 viikossa lämmintä vettä, joka oli aika vaikea asia vaimolleni. No onneksi kuukausi myöhemmin hän pääsi suihkuun harjoittelusaliimme, kun meillä oli harjoitukset. Monta pientä asiaa, jotka eivät oikein toimineet kauden aikana, jolloin aloin vihaamaan enemmän seuran toimintaa. Pelaajat olivat todella hyviä kavereita, mutta johtoporras ei oikein toiminut kuten olisi pitänyt. Varmistimme jo helmikuun alussa Turkin mestaruuden. Muistaakseni pelejä olisi ollut vielä 4 jäljellä, kun meillä oli jo Turkin mestaruus taskussa. Pääsimme myös seurajoukkueiden Euroopan CEV Cupin loppuotteluihin, eli 4 joukkoon. Loppuottelut pelattiin Amsterdamissa ja sijoitus oli 4, josta seura oli kuitenkin tyytyväinen. Koska vaimoni lähti Suomeen jo tammikuussa 1978, halusin itsekin lähteä mahdollisimman nopeasti sinne. Pääsin sitten pitkän neuvottelun jälkeen kotimaahan ennen sarjan loppua. Kokemus ei tosiaankaan ollut niin hieno edellä mainittujen asioiden takia, eli ajatus oli ei ikinä tuonne. Yksi hieno asia oli, että Lentopalloliitto hyväksyi seuran ehdotuksen, että saisin pelata runkosarjan jälkeen Suomen mestaruudesta Namikan riveissä. Näin minusta tuli varmaan ainut joukkuelajin edustaja, joka on voittanut samalla sarjakaudella 2 maan mestaruuden. Kuka menee mestareiden liigan loppuotteluihin? 1980 meitä vastassa oli Ekzakipas ja ensimmäinen ottelu oli vieraissa Istanbulissa. Paremmalla 2 ottelun yhteistuloksella voittaja menisi mestareiden liigan loppuotteluihin. Silloin pelattiin nuo mestareiden liigan loppuottelut aina 4 joukkueella. On muistettava, että PNMKY oli 3 vuotena loppuottelussa, mutta tuloksena oli aina 4. sija. Jos hävisit turnauksessa ensimmäisen ottelun, jouduit automaattisesti pelaamaan pronssista. Mennään sitten tuohon ottelutapahtumaan, jonka hävisimme vieraassa 3-0 ja saimme pisteitä vain 27. Silloin pelit vielä pelattiin vanhalla systeemillä. Eli erää loppui 15 pisteeseen. Piste tuli ainoastaan, jos voitit oman syötön. Viikon päästä EC tuli pelaamaan toisen ottelun Pieksämäelle. Etukäteen oli 95% varmaa, että EC menisi jatkoon. Näin kaikki tuumivat. EC:llä oli mukana myös iso delegaatio johtajia joukkueen lisäksi. Pieksämäen saliin oli pakkautunut ainakin 2000 ihmistä ja tunnelma oli aivan käsittämätön. Pelasimme varmasti yhden parhaimmista peleistä ja voitimme ottelun 3-0.
ja EC sai yhteensä 23 pistettä. Itse muistan nukkuneeni vaimoni kehoituksesta edellisen yön hotelli Savonsolmussa, koska tyttömme Hanni oli sairaana ja itki koko ajan. Käytännössä en muista tuosta ottelusta oikeasti mitään, koska adrenaliini oli niin korkealla. Aivan varmasti tämä oli myös yksi minun parhaista peleistä. Pelin jälkeen juhlat jatkuvat hotelli Savonsolmussa saunan kautta. Hotellin sauna oli aina meidän tukipaikka kotiottelun jälkeen. Aaron Grillin Aarolta tuli sinne aina jotain purtavaa. EC:n johtajat pysyivät pitkään omissa huoneissaan ja tulivat noin tunnin myöhässä tapahtumaan. Ihmettelivät, kun heille ei ollut ruokaa tarjolla. No ruokaa he sitten saivat erikseen tilattuna. Myöhemmin meidän pöytäämme tuli EC:n kapteeni ja pyysi minua tulemaan EC-johtajien pöytään, koska Mr. Ektsaki Pasilla, joukkueen johtajalla, oli minulle asiaa. Hän sanoi, sano summa, jonka haluat ja tule meille pelaamaan. Olin jo maistellut muutaman tuopin ja se pieni viha juuri tätä miestä kohtaan tuli esille. Hylkäsin varmasti parhaimman sopimuksen ikinä sanomalla seuraavat sanat. Teidän maastanne ei löydy niin paljon länsivaluuttaa, että tulisin pelaamaan seuraanne. Neuvottelut loppuivat juuri siihen kohtaan. Minun puolelta ehkä sanomani oli liian töykeä, mutta sanottu mitä sanottu. Terveisin Jouni Parkka.